Tervetuloa ensimmäisen videon pariin. Tänään me tehdään tiikerikakku. Ja tää tiikerikakku tehdään valio-ohjeella. Ensimmäiseksi me otetaan tästä voita. 200 grammaa. Ja sitten nämä voit laitetaan mikroon sulamaan. Tosta veitsi. Sitten laitetaan viien tää mikroon. Laitetaan kanssa sinne ja 30 sekunniksi. Sillä välillä otetaan voi pois. Sillä välin kun noi voi tulee tuolta, niin laitetaan kananmunat astiaan. Nyt otetaan voi täältä. Joo, voi jo sulana. Sitten no. Noin, nyt me vaahdotetaan tää kananmuna. Otetaan tuohon kypseliin. Sokeri tietysti kananmunien sekaan. Sitten vaahdotetaan. Ja sokeria tähän tulee 2 dl. Ja kananmunia tuli 3. Ja voita 200 grammaa. Sitten mennään tänne vaahdottamaan.
kakseli seinästä pois. On tuohon lauaan. Sitten mennään tähän näistä aletaan mittaamaan jauhot tähän kuppiin. Ja nytten vehnäjauhoa tähän tulee 4 dl eli desilitraa. Ja sitten vielä 1. No nyt tulee vehnäjauhot. Sitten laitetaan vielä leivin jauhe, laitetaan. Otamme täältä vähän pienet mitat. Sitten mitataan vanilja ja sokeri. Leivin jauhe. Sitten vähän sekoitetaan, että jauhot menee keskenään tuolla. Nyt otetaan näin. Vähän väliin, jos olette kattonut tätä. Toivotaan jauhoja. Kaikki köytetään tonne. Sitten nyt voi. Tuonne. Sitten vähän, nyt kun voi on tuolla, niin ihan sekoitetaan. Kuten näkyy, niin väri muuttui, kun laitettiin tämä voi. Lisää jauhoja. Nyt otetaan loput jauhoista tänne. Sitten laitetaan, katsotaan vasta tosta noin vähän ohjetta, mitä siellä on. Sitten laitetaan vähän kermaa tähän näin. Ja tähän tulee desikermaa. Eli tämmönen. Ja sitten vielä 1. Noin. Sitten sekoitetaan. Laitetaan jauhoja, kuten näkyy, niin tää on vielä vetelää, kun laitettiin tuo kerma, niin silloin pitää vielä laittaa lisää jauhoja.
Nyt käydään laittaa uuni päälle. Uunit laitetaan 157. Noin, ja pistetään päälle. Ja nyt on uuni tulossa päällä. Sitten tulee tämä kohta, missä pitää ottaa noin 1/3 taikinasta toiseen taikinaan. Toiseen kulhoon. Paljonkohan hyvä? Suunnilleen tuon verran. Nyt sinne on suunnilleen laitettu tuon verran. Eikä voitais pikkusen vielä laittaa. Että tulee se mulla tuli. Nyt aukaistaan tuo kaakaojauhe paketti, mistä tulee sitten ne raidat siihen kakkuun. Ja näin, tätä tulee suunnilleen semmoset 2 ruokalusikallista tänne näin. Noin, sitten laitetaan kaakaojauhot pois. Sitten sekoitetaan. Kuten näköinen väri vaihtuu. Noin. Nyt kun näyttää näin hyvälle, niin otetaan vuokaa. Tästä näin. Ja vuokaa tulee. Se voidellaan voilla. Sitten siihen laitetaan vielä korppujauhoja. Ja tulee semmonen hyvät reunat siihen. Sitten laitetaan tää voita. No, nyt ollaan voideltu. Sitten korppujauhot siihen. Tästä näytetään korppujauhoja. Nyt on tänne. Noin. Sitten pyöritellään, että menee tätä korppujauhoa jokaiseen paikkaan. Sitten käyn tuolla. Noin, nyt ollaan laitettu korppujauhot siinä hienosti. Sitten laitetaan tästä taikinaa, semmonen pikkukerros tonne noin. Noin. Nyt ollaan laitettu, sitten laitetaan tää, mikä me tehtiin jo aikaisemmin, tää kaakaojauhe ja sitten taikinaa vähäsen. Niin nyt laitetaan tämä tähän keskelle. Ja tätäkin laitetaan kaikkialle. Tää on aika nopea leivonnainen tehdä tätä. Yleensä kaikilla on raaka-aine tätä tehdä.
vähän niin kuin tärkein juttu, että nyt me tehdään tähän nämä raidat. Raidat on ihan helppo tehdä, tarvittavaa siihen haarukan ja sitten ruvetaan tästä näin vaan tökkimään. Tälleen. Saatte itse päättää mihin, ei silloin oikein väliä, tökitte vaan tälleen niin sitten kun kappo on valmis, niin ne raidat tulee sinne. Sillä ei väliä paljon, että tökitte sinne. Noin ja sitten näin. Noin. Nyt laitamme tämän uuniin. Ja tämä on uunissa noin 50 minuuttia 55 minuuttia. Tuosta. Sitten laitetaan vielä ajastin. – 50 minuuttia. No. Ja nyt kakku on uunissa tulemassa. Sillä välin kun kakku on uunissa, niin siivotaan, mutta kiitos kun katsoit tämän videon ja tilaa kanavaa ja tykkää, niin tulee lisää tämmösiä ja kommentoikaa, jos te haluatte lisää tämmösiä leipomisvideoita tai mitä videoita haluatte, mutta tilatkaa kanavaa. Kiitos.